Estuary. Kotosa ja seiska, okei. Okay. Crash-peellä, okei, okay. Täällä on paljon tykkiruokaa. Kuulostiko tuo ilkeältä? Mitä? Kaksi risteli. Tää on melkein sama. Niinku se oli tuo viime yön peli, jonka me pelasin. Tää on just sama. Mutta tuo sama. Sanopa nyt. Lainappi. No ei ole lainappi, mutta tuo... Laivamäärä. Eilisen. Viime yöhön verrattuna. Sama laivamäärä. Jokaistakin. Kaksi risteilijää, kaksi hävittäjää, kaksi sukellusvenettä. Yksi. Lentotukialus. SP Pocket Battleship. Olisi kiinnostavaa se, jos joku yksen sisällä laivastakin pääsi peliin. Se olisi se Lutso tai Sio. Mikä? Ruuke? Tota en oo nähnytkään. Feuer auf gegnerisches Kriegsschiff konzentrieren! Dunker. Okay, tuo jo on leveä. Nyt se alkoi pakittamaan. Mitä sillä oikein? Jännä. Oikeastaan tulee nopeammin. Ei tarvita liikettä.
feindliches Schlachtschiff entdeckt. Feindliches U-Boot gesichtet. Unser Team hat die Führung übernommen. Hemmet, die machen bitte aktivisempi tässä. Anyone who is new subscribers, welcome to my YouTube channel. My FPS is jumping. How is that possible? 100 FPS. Welcome to my YouTube channel. I am Lagimies205. Welcome, welcome. Achtung! Melde Zielposition! En lähde jahtaamaan. Taktista menoa nyt pitää mennä. Ei ole kovin ahneeksi. Oh.
miksi? En taas laita tuossa kerran. Torpedoes of backboard. Oho, tuli aika hyvä. Ihnen was. Gegnerischen Kreuzer gesichtet. Wir haben ein feindliches U-Boot gesichtet. Torpedos auf Steuerbord. Torpedos auf Steuerbord. Unser Team hat die Führung übernommen. Unser Sieg ist in Sicht. Hyvä peli. Vartissa. Kaksi puolustusta, yksi hajotettu. Kolmanneksi tiimissä, selvä. Tämä oli hyvä peli. Tätä parempaa ei voi pyytää Crash B:llä. Tämmöset on lokoillut. Rauhallista menoa. Rauhallistako menoa? No vaihtelee sekin. Katsotaan mitä muissa peleissä käy.